Moi kaikki! Mun nimi on Linnea ja mä olen tallin omistajan tytär. Mä sain luvan Minneltä, eli mun äidiltä, että mä voisin kuvata tän ratsastuskoulupeltolaakon ensimmäisen YouTube-videon. Mutta te pääsette nyt mukaan katsomaan mun tallipäivämaideen. Tähän väliin vielä, että tää tallialue on sit vielä tosi kesken, että esittelyä tulee myöhemmin. Ja videoita tulee silloin tällöin. Mut nyt, eiköhän mennä videoon. Eli ihan ekaksi mä menen laittaa päätallin muutamille oreille aamuruuat ja heinät. Sitten toiseksi mulla on tunti, jonka pitää Hanna. Sitten kolmanneksi mä menen varustaa Candyn valmiiksi, että kun Lotta tulee, niin se pääsee heti ajamaan Candylle. Ja sitten viikaksi mä menen ratsastaa mun hoitohevosella Ollilla. Joo, eli mä sain nyt laitettua näille 3 orille heinät. Ja nyt mä sit varmaan vielä vähän siivoon tätä tallikäytävää, kun mä vähän sotkin tällä heinällä. Joo, eli mä sain nyt ratsastettua Dinan ja Dina meni tosi hyvin. Ja tää oli siis kouluvalmennus. Ja seuraavaksi mä siis laitan Candyn valmiiksi. Mä sain nyt Candyn kuntoon. Ja nyt mä vielä vien sen riimun tonne ponitalliin ja sitten mä alan ratsastaa mun hoitsulla Ollilla. No niin, mun tallipäivä alkaa nyt olla pulkassa ja kiitos tosi paljon, jos jaksoit katsoa. Ja meidän Instagram-tili on muuten scht_peltolaukka. Ja te voitte laittaa kommentteihin jotain videoehdotuksia. Mut nyt, moikka!